Mikä on one-lineri? Mitä sanoo? Mikä kuoli 6 kuukautta sitten? Janne, kuinka sinä olet saanut luvan luovuttaa verta? Minä huijasin testeissä. Selvä. Tai no niin, et sä vielä sitä lupaa saanut tosiaan. Niin, eli täällä on Minna. Minna sanoo moi. Minna on eksä, Fei. No niin, Ja Janne ja te suhe Selma. oli käyttänyt kasvuhormonia ennen vuotta 1990, synnyin vuonna 1991. Hienoa. Mitä pillereitä sulla on syötetty? En tiedä mitä me äiti on syönyt. Ja Angela, onko venäläinen veri hyvää vai pahaa? Kiitos. Mä oon nähnyt tuon ilmeen noin 100 kertaa ja juuri semmoista kulmasta, kun sä vähän lyhyt. Ja Onko tuo sitten ilmennä? Nyt mä pääsin sinne samalle puolelle. minä, no tämä on varmasti pahaa verta. Paha, hyvää verta. Niin hyvää. Vastaan kysymyksiin parhaan tietoni mukaan. Kyllä. En ole varma, olenko saanut lasta Joo. 12. Hei, meikä on ollut raskaana 12 kuukauden aikana. Yes, niin mitä Angela, mikä tuli ongelma? Mä luin, että onko mä saanut hoitoa peniksen hoitoon. Apua siinä. Hei, kenen tää nyt on? Tää on kyllä Lasse. Joo, niin oikein. En saanut luovuttaa verta. Selma, sinulla on pahaa verta. Ei ole hyvää Mikä- verta. Hemoglobiini riitti. Mikä on fiilis, koska olet alempiarvoinen ihminen? Saamarin talvipäivät. Venäjällä on semmonen koirien luovutus. Koirien merenluovutus. Mitä nyt tuntuu? Mulla on huono verta. Mä oon huono ihminen. Ja nyt mua itkettää aivan hirvittävät määrät. Hemoglobiini oli hyvä, 151. Mutta miksi se jäi kiinni? Oli nuha. Mitkä fiilikset? Mitkä hetä on fiilikset? Hätä on ihan iloinen. Hetä on hemoglobiini oli... 143. Jee, siis saa luovuttaa verta, vaikka sillä on krooninen yskä. Kerro Minna meille, mitä tapahtui. No, kävi vähän kippäitä. Sitten niin. Kokeilla toisesta kädestä. Toista kädestä, niin sitten saattaa ja onnistua. Jee. No niin, nyt on ihmeeltä tapahtunut. Janne ei saanut verta. Angela on eksotista maasta kaukaa vuoden takaa. Jos saa vaikka mitä tautia. Angela saa luovuttaa verta. Hei. Mikä oli Angelan hemoglobiini? Kaikki muut sai tämmösen hienon veripelas ja hengenpelas. 4-5. Tai 4-5. No melkein sama kuin tuossa toisessa. Eli kaikki muut sai hengenpelasta ja pussukat, paitsi minä ja Janne, jotka ei saa luovuttaa verta. Miltä nyt Heta tuntuu tämä? Aika silleen tyhmästi normaalilta. Oikeesti. Ei niinku tunnu miltä. Huomaatko kuinka veri virtaa Niinku elimistä sitä ei pois? huomaa. Ei huomaa ollenkaan, että tästä lähtee verta sikana. Heta on nyrkki, joka pumppaa ja tommonen veripussi. Siitä kun se ei tunnu siltä, että multa lähtisi niinku verta ollenkaan. Vaikka se lähtee. Niin. No vihdoinkin onnisti. Kyllä, nyt ne olla pysyy käden sisällä. Se on ihan positiivista sinänsä. Ja saat, tuntuuko sinusta, että veri lähtee? Ei, mutta älä kerro sitä mulle. Hemoglobiini oli noin 300 ja kun 3 kiloa piriä söin tuossa eilen, niin ei tästä mitään tullut. Saat luovuttaa. Joo, hemoglobiini 163. 163. High score. Yeah. Tää on nyt poika, joka meiltä saat tällä hetkellä luovuttaa. Nyt Heta olet luovuttanut sinusta roikku epämääräisiä johtoja. Jee! Sanopa uudestaan. Se on kuule näin helppoa se verenluovutus. Tässä hankataan maata ja sitten puristellaan tämmöstä juttua. Ja sit se vaan niinku se veri silleen lähtee susta. Niin, ei tämä itse tähän paljon niinku mitään. Mitä tuntuu Angela? No ei jännitä enää niin paljon kuin se nyt. Sä vissiin vähän taristi tossa ennen. Joo. Mut Janne piti käistä kiinni ja Joo, ja jaloista. jaloista kiinni. Enemmän. Kato, pumpataan tästä. Pumpataan hyvää verta. Poppikopio. Mitkä fiilikset? No piikittely ei koskaan ollut mitään mun lempi. Valehtelee. Mutta Kuitenkin Krissämme on hyvin tämmöinen yhtenäinen homma, että me tuemme toisiamme kaikilla mahdollisilla tavoilla vierekkäin makaamalla ja pitämällä kuppia. Lassen tämän hetken luku on 121 millilitraa ja veripussissa höllyy. se on minun sieluni siellä tähän. Lassen sielu höllyy. Lasse tekee jaloillaan liikettä, että veri kiertäisi. Mitä tapahtuu? Ilmeisesti mun sielu alkaa huutamaan siinä vaiheessa, kun tuo pussi on täynnä ja siitä tietää, että on luovuttu tarpeeksi. Oliko sinusta yhtä kivaa kuin Hetasta?
Tää on niin hienoa, että me luovutetaan Punaiselle Ristille verta ja ne luovuttaa meille verkkovirtaa. Vaikka ei voisi luovuttaa verta. Tutkaverta pitäisi luovuttaa verta, mutta ilmasta ruokaa. Heta. Äsken mietin, että onko mulla käsi vähän turvonnut, kun se näyttelee Oululta. Mutta sitten Heta tässä ilmoitti, että se on vain minun jättimäinen avain. Niin, kyllä tässä on huomattu tämmönen pikkupoika, niin sä tiedät, että sillä on lihakset. Noniin, me ollaan niinku ennenkin, paitsi että meissä on 4 litraa vähemmän verta. Näin sitä verta luovutetaan. Ja meillä on akku kohta loppu. Sanokaa nyt äkkiä mitä on sanottavaa. Verta. Tule sinä. Tule sinäkin. Hyvää verta. No ei ole kyllä minullakaan sydäntä. Ei näe, koska se meni sen pussiin. Muuta hyvä, mutta... Tää näyttää lupaavalta. Ei, muuta hyvä, mutta kun me tästä alaspäin. Ei sitten ole missä. Älä kysele tyhmiä. Mitä? Ei vittu, että tissit.